Joensuusta. Olemme juuri Joensuussa, Joentyötapahtumassa. Ja täällä alkaa jo väki vähän vähentyä, mutta hyvin mielenkiintoinen päivä ja ilta meillä täällä on ollut. Kiitos, ihmisiä on teltalla käytetty. Tai mitä Juhani sanoi tässä vieressä? Kyllä. Alku oli hiljaisempaa, mutta ihmiset oli vielä varmaan töissä. Mutta kuuvasta eteenpäin on ollut hyvin vilkasta ja hyvin mielenkiintoisia keskusteluja. Ja kiinnostus on ollut hyvin suurta just sinisiin. Kaikki haluaa tehdä enemmän tästä. Tämä uusi puolue ja toistaiseksi tunnettavuus on heikko, mutta koko tavaraan